metsävät melkein rantakoivu alla, kun ollaan Pihlajan alla kuitenkin. Oikein mukavaa päivää ja tervetuloa teille kaikille SHK Raamun paikallisjärjestön puolesta tähän jo pitkään perinteeksi muodostuneeseen ikäihmisten iltapäivään. Ja kuten aina ennenkin, niin tuo tilaus tuonne yläkertaan on ollut sillä kohdillaan ja suhteet, että sää on suosinut meitä tälläkin kertaa, niin aika mukavalla päivänpaisteella ja lämmöllä tässä meidän kelpaa vietellä iloista ja mukavaa iltapäivää. Ohjelma on lähestulkoon perinteitä kunnioittava, paitsi tällä kertaa toinen puhujista mä olin unohtanut tämän tilaisuuden, mutta lähti kyllä Nakkilasta tulemaan tänne päin, että kyllähän vielä kerkeä tähän mitään hätää kansanedustaja Jari Myllykoski. Mutta onneksi meillä on toinen puhuja paikalla, eli kaupunginhallituksen puheenjohtaja Rainer Lehti. Tervetuloa myöskin tähän tilaisuuteen, että hän käyttää sitten ensimmäisenä puheenvuoron, mutta ohjelma muuten jatkuu sen jälkeen, kun Raineri on käyttänyt tuon puheenvuoronsa, niin aletaan käymään papusopan kimppuun, eli syödään ja otellaan, milloin se Myllykosken Jariset ilmestyy, niin hän käyttää sitten jossakin kohtaa puheenvuoronsa ja saunomaan pääsee ja pelejä aletaan pelaamaan ja kuten ennenkin, niin näin lepposasti vietellään tätä iltapäivää tässä. Vielä kerran tervetuloa kaikille ja nyt Rainerille.